No niin, laittiin se tuohon roikkumaan, niin pärjätään pikkasen paremmin sille kanssa. Nyt ruvetaanko, on piirretty nuo jalat irti tuosta niin, ja heti tuli reikä nahkaan. Piirretään piirretään, kun yletään tästä tää kinttua irti. Näin. Vähän on veressä, kun vähän nuo koirat ehtii sitä vähän koltata aina. Koltata siinä niin. Tuonne jalka tuonne kanssa tuonne. Se vähän auttaisi meitä. Ottikohan se? Ei se ottanut. Noin. Päästään tätä pingottamaan kunnolla, niin vaatii tätä pingotusta, että saat sitä painettua alas ja sitten saat vähän autettua tuosta. Maapuolelta saa tuolta hännän seläpuolelta kanssa tuo auki tuo rako, niin nyt pitäisi ottaa sitten häntä nylkeeseen. Pitäisi lähteä repiämättä näin. Tai lähteä. Ei millään. Mä pelkään, että se menee poikki. Sitä pitää vähän varmaan. Sieltä löytyy hauli tuolla nahkassa. Ei se tuossa näe, mutta siinä on kun.
tää otettua sillä lailla pikkuhiljaa. Se harmittaa, jos se katkeaa tuosta, mutta ainakin minun taidolla niin monesti se kyllä saattaa katketa. Eli se halkastaan tuo hännänkin nahka tästä takapuolelta ja pikkusen lypsetään. Taitaja äijäthän vettää se. Saattaa vettää sen kerralla tuosta tuppeen, mut noin. Ja se meni poikki. Voi vittu. Noniin, ei sitä häntää nyt sitten tarvita. Pullasuti sitä saa tehdä. Tässä vaiheessa on hyvä piirtää myöskin nämä etutassut katkaista. Eli suunnilleen tuosta nivelen kohdalta katkaistaan nahat noin, niin sitten ne lähtee kätevästi tuppeen. Tuppe on paljon lämmin täällä saunassa. Tarkenoo. Tiukka on. Pitää ajatella puukolla. Haulia löytyy lisää. Tuossakin on ihan hyvä ollut osuma. Mutta kuolleenahan se sieltä tipahtikin, että sehän kertoo siitä, että homma on toiminut hyvin. Tässä vaiheessa on hyvä, kun mennään tarpeeksi alas, niin ottaa tuo kiinnityspiste uudestaan. Noin. Tää on koko roppa tuohon lantiosta noin. On haulia on. Se etujalka vähän pikkuhiljaa pilkistämään, niin saataisiin tuosta läpitettua, että saataisiin tuosta vettyä tuppeen tuo. Niin sitä ei vielä tullut. No. On vähän heikko ehkä naru. Jäpä uusi solmu siihen. Pikkusen saisi olla vankempi, mutta ei täällä eräolosuhteessa mulla on ollut tuon parempaa narua siinä, niin on mentävä tällä. Oho, mitäs siellä nyt? Jaa. No.
nyt meni. Noin. Sieltä tuli kinttu läpi. Ja lähdetään hakemaan toista kinttua tuolta. Näkyy, haulia tippuu lattialle. Toinen kinttu. Noin. Nyt on etuusiin asti. Jatketaan tästä eteenpäin. Mitäkin se tallentaa? 12 minuuttia tallentaa. No pääpuolelle. Tässä on hyvä olla ottaa sahapurua tai jotain, että saisi pitoja käsiin, kun rasvainen nahka tietenkin niin luistaa. Tässä tarvitsee näppivoimia tässä ihan hyvästi. Nyt alkaa varmaan korva paljastua pikkuhiljaa, otetaanpa se tuosta. Jätetään se tuohon nahkaan mukaan. Katkaistaan tuolta korvan tyveltä, nui. Tuossa on toinen korva, se katkaistaan matkaa. Ei oikein ole pitoja nyt. Tästähän jos tästä haaveilee jotain tämmöstä rukkasjuttuja tai hattujuttuja, niin nyt ei tätä päätä tarvitse oikeastaan tää kummemmin nylkeä. Se voisi katkaista tuosta tuon nahan, mutta en ole vielä tiedä mitä tästä tekisi. Niin siitä otetaan silmän kohta. Nui. Toisella puolella on sama homma. Noin. Siitä saa vähän pitoja tuosta silmäreiästä. Lähtee huulet matkaa. Sitten pistetään tuosta kirsu poikki. Noin. Sitten otetaan vielä alaleuva huulet matkaa. Noin. No, näytän yle. Tässä se on sitten ylettynä näin ja me käännetään se ympäri.
Noin. Sitten se vaatii sitten semmoista pientä pesua ja saadaan veret pois ja sitten tämä pakastetaan. Tämmönen.